No niin, se olisi vuosi vaihtunut. Tuo aika jatkaa harrastusten parissa. Meni tuo joulukuu kokonaisuudessaan työkeikalla, niin ei päässyt silloin mitään tekemään talliin, niin ruvetaan puuhastelemaan. Ensin tietenkin pitää suorittaa loppusiivous tai alkusiivous uudelle vuodelle, että voi ruveta puuhaa. Ruvetaanpas siisti ensin paikat. No niin, otetaan ensiprojektina tämä Volvo nyt tästä pois. Vähän siivosin, mutta tämä nyt on häirinyt niin kauan tässä ees tämä auto, että se on tämmönen 421 pakosarja, niin siinä on aika pitkä tuo toisio vielä. Niin lyhennetään siitä pois. Ja sittenhän tuli Kellosalon Jyriltä suuttimet tuohon motoriin, niin vaihdetaan ne paikalleen. Pikkusen pujotetaan bensapaineita ja määriä alaspäin. Sitten se pitäisi periaatteessa olla taas penkki kunnossa. Penkittää sitten heti, kun nämä kovat pakkaset mennyt ohikko. Täällä on jo sen verran kylmät kelit, että piti laittaa veorikin jo tuohon lattialle. Ilmanlämpöpumpulla pysyä talli lämpimänä. Mut joo, ruvetaanpa se piittää tuota Volvoa nopsaa. Ai niin, unohti unboxata, mutta siinäpä olisi vaihtopotilaita tuolla nuo poistettavat. Saadaan soppa virtaa myllyyn. Ei muuta kuin nyppästä. Jäänyt mun kalujalle. Noin, pois sieltä. Mä saankin rinkulappaa. Oi, pitää vähän painelimalla putsailla. No, haetaan pistooli. Joo, tässä vielä bensakarttaa vähän pujotteli jo alaspäin ja sitten tää 2% kiristää kaasua. Ei mene. Nyt meni. Ihan tosi säköpolvissa niin menee näköjään samaan. Joo, ei tarvitse tehdä mitään. Eikä tosissaan, kun menee tuonne, niin saadaan tuonne karttaakin menee se 100 se. Joo, lukuja vähän pujotteli alaspäin, että kyllä se pitäisi nyt olla silleen, että voi mennä penkittää sinne sitten kahtua jiiriin. Sen verran vuotavat nuo pilletti. No läppärungot, että varmaan pitää vähän alhaalla pörryttää, että tyhjäkääntiä käyttää rikkaalla, että se elää kipittäin kierroksia, että se ei vaan jaksa nostaa kierroksia, niin laittaa sen verran paljon bensaa menee alhaalla. Ja vähän kivempistä käyttää, kun se jää huutaa, on tyhjää käynnillään. Joo, siinä tällä viikolla vielä paljon puuhaa, pitää käydä yksi projekti hakee vähän valohoitoa, se on oikealla moottorilla, ettei tarvitse näin Volvoa sotkeen tuon, mutta sitä katsotaan myöhemmin tässä jaksossa. On se tässä jakso, joo. Mut joo. Bensakartta on vähän korjattu ja vielä pitää se pakoputki itsellä takaisin, niin sitten on Volvo Dyno Jiris. No joo, semmonen. Tuli sieltä 20 senttiä otettua putkia pois välistä, eli toisi on nyt semmonen 150 milliä pitkä. Niin, nyt Volvo osaakin ajella ulos ottaa lauhoja kelejä. Ei muuta kuin alasnosturilta ja kartanolle. No, tää Makia pelikössä istuu kyllä oikeasti kaukana. On niinkö nokkapelti on niinkö olisi
toisaa maasasti menossa on peli. No, ei siinä. Ei saa pihalle oottelee. Mukavasti aurinko paistelee taustalla tuolta. Ei huono. Niillä että ransikkia pikkusen ulkoiluttaa niin. Etelä-Pohjan maalle. Hakee yhtä maukasta tuotetta. Täällä on jotakin -20 vähintäänkin pakkasta. Tsiikataanpa pikkusen lämpimämpää tunnelmaa tosta. Nyt ei oo ihan niin kylmä, kun tätä videota ihan kahtoo, niin katsotaanpa. Tosiaan, ihan näpsäkkää pyrämiidiä ja just vähän Jepan kyytiä. Ja sitten katsotaanpa vähän vesihommiakin. Pikkusen venehommia. Niilinjoella tämmönen pikkunen oja, mikä virtailee täällä. No siinäpä näitte. Oli se mukavan lämmintä. Nyt joo. Käydään näppäsen tuotekyytiin ja meillä on kotia ja sitten voidaan vilauttaa, että mikä komeus sieltä tulee valohoitoa. No niin, mennäänpä tsiikaa talliin vierailevaa autoa. Volvo siihen joutui häpiä parkkiin pihalle. Kun talliin tuli tuommoinen komeuskylä. Tässä siitä vähän tsiikailla on ankkaa katoosa ja kaikenlaista. Mutta mitä täältä löytyy? On mylly. On. Vähän näyttäisi aivan mahukkaalta kamppeelta. Vähän lunta kertynyt konehuoneeseen, mutta eiköhän ne kohta ole sulannut ja sehän näyttäisi olevan kärjettömät jakajat ja kaikki oikein dellervoilla näyttäisi olevan. Tuolla on joku liimakorjuus. En tiedä mikään tuo liiman tarkoitus on tuolla. No, nepä selviääkö. Pitää tarkkailla tätä vähän. Sisältähän tämä on aika no, en tiedä. Jokkisauton näköinen. Siinä on vähän niinkö kuplan petaaliakin laitettu jarrupolkimeksi. Sitten kytki on kuitenkin tommonen sierranpoli. Ja kaasupoli on ehkä joku oma. On teräskeppi. Minkälainen takaosasta täältä löytyy. Oho, kato, tänne on jäänyt rasvapurkkia ruuimeissani. Vähän näyttää ihan reisinki-peliltä. Sitten tässä oli joku ilmeisesti hiasen perää ja systeemit. No, ihan järkevän näköinen. Järkevän näköinen hommeli. Ei äkkiä näyttäisi kovinkaan pahalta vekoottimelta. Kyllä on hauska se, että tällä voi
ihan tuloksista ajella näin nopealla silmäyksellä. Sehän pyörän kotelokkaan niin hirmu ahtaat, tuo etupuolelta vähän ahtaat, jos aattelee piikkirengasta laittaa alle. No nuo on häkkiä pikkusen isompaa nyt. Keula näyttäisi olevan joku joo. No en tiedä, siinä on reaktiota, kun on laitettu eteenpäin. En tiedä. Mitä on kansa mieltä, pitäisikö ne laittaa takapäin etupuolella? Ne on vähän ehkä alttiit, jos tulee varsinkin tuonne alas jonkunlainen keulaosuma, niin nehän kääntyy renkaat sitten vähän vinksi vonksi, että pitäisikö ne sitten siirtää taaksepäin. Paha sanoa, kertokaapa te. Mutta pääauto on kuitenkin päässyt takaisin nosturille. Se on periaatteessa pääasiakin. Tuon olisi tarkoitus pikapuolin laittaa käymään ja pääs penkittää, että näkee minkälainen se moottoristi tuossa on. Siitähän tulee omia videoita. Mut joo. Tää varmaan lyö moottori lämpimäksi ja tästä Angliasta ja siikailla siitä, mitä se on syönyt. Tietenkin venttiilioppa käyttää auki ja kahtoo, että mitä siellä näkyy, koska Fordi ja kiinnostava, niin pitää sitä nyt vähän tutkia. Mut aletaan hommiin. No ei sitä malttamaton vuortimies jaksaa odottaa. Pitääkö sitä koittaa kuitenkin, että lähteekö se käyntiin? Onko täällä mitään nappeja? Lasin pyyhkijät ja semmoset. Kato heti yskäs. Eihän se lähde. On se bensapumppu. Bensapumppu sitten. No ei siinäkään kovin paljon mitään näy. Onko tankissa ketään? No näkyy bensa. Tuo ei kyllä pidä mitään ääntä, mutta en tiedä. No, kokeillaanpa vielä. No eipä se lähde. Pitääpä tutkia vähän, että mikä sitä vaivaa. Joko sinne ei tuu bensaa. Ei varmaan tuu bensaa kertaa. Ei lähde käy. Tuli pikku ongelma, rupesi nokasta vuotaa verta, niin pakko pysäyttää tää homma hetkeksi. Petoo vie ja tulee aika paljon. Sen verran malttamaton vielä kuitenkin, että piti tätä pakosarjaa vähän jo kahtua. No, tästä nyt ei näe, mutta näyttäisi olevan suht pitkät toisioputket.
putket ja niistä ei kyllä ohoset kovin usein ole tykännyt, mutta niin kokeillaan nyt kuitenkin penkittäisi ensin tuolla ennen kuin tehdään mitään. Ei tehdä mitään muutoksia ennen kuin on penkitetty. Mutta jos se on kohtalainen, niin eipä sille tarvi mitään tehdä sitten. Mut joo. Joutuu ottaa tän lumeet sulaa pois, että voi ruveta koskettelemaan ja laittaa käyntiin. Ja että saa nokkavuo jo pois. No oli siellä näköjään tuolla takana bensapumpulle nappi. Se olikin äänekäs pumppu, niin kokeillaanpa lähteekö se nyt sitten käyntiin. Piti oikein tutkasta. Näki enempi yritystä. Kato, tää. Hän kävi nätisti. Pikkuvikaa, kun vaan bensapumpun laittaa päälle, mutta ei siinä mitään. Näkyy, että ampui liekkiä kovasti noista väleistä. Toki se kuuluu osittain asiaankin, kun on melkein liikkua kaasarit. Mutta mulla on tuohon uudet kumeet, niin vaihtaa tuohon kaasareiden väliin uudet kumeikset, niin se on jiirissä, mutta niin. Tämmöinenkin kahto puristuspainet, että onko siellä pänäkkää. Katsotaan Paken kameralle yksi pytty, että miten se liiplattelee. Nelosen mitta, siis oli 13,5. On kolmas pytysä. Eihän se pysynyt siinä. No niin, mitä sä näyttää? Aika samaa 13. Ei siis kovin pahaa. Tulokset oli tommoset, eli 1 11 ja 2 12. Se kärkipään pytyt on vähän huonompia. Pitäis melkein mitata ohivoitu, mutta en tiedä. Jaksaako tätä ensin venttiilikopaalle, että onko väly sisä tai nokassa jotakin pielessä, miksi on tommonen heitto. Tai että voiko sieltä vähän korjata lisää paukkua 2 pyttyyn. Niin, otetaan koppa pois ja katsotaan mikä nokka siellä on ja ne kyllä vähän kiinnostaa kuitenkin, että mitä siellä on. Tää on kyllä kurja tässä kamerassa, kun kääntyy tuo kuva nurin päikkö kuvaa selfie-kameralla ja sitten vaihtaa toiseen kuvaan, mutta ei jaksa hakea nyt parempaa kameraa. Niin, nyt jännää äärelle, siitä on ruuvit löysätty irti. Mitä täältä löytyy? Tää sovittelees pois. Oottakaapa vähän. Pitää ottaa tuo poikkirauta pois tuosta, että tuo koppa lähtee. Pakko hakea lisää työkaluja. No niin, uusi yritys. Jospa se nyt. Wow, pistetään tuo koppa ton ankan viereen parkkiin. Noin. Miltäs se tämä koneekko näyttää? Täällä on joku
tehaslaisen kepin näköinen vähän. Tää ottaa melkein työkaluja, että saa pyöritettyä. Jos sattuisi tuossa kepaa, kun saa lukkeen tuossa jossakin ulkolaijassa jotakin tekstiä, että tietäis mikä se on. Näyttää kuitenkin suhteen heiltä ainakin, että sen puoleen ei tarvi ainakaan nokaan puolesta tehdä remppatoimenpiteitä. Keinukki on jotakin mitä sattuu oleihin. Mä eipä siinä lukenut tuossa ulkopuolella, niin mä koitan peilillä kahtua tuota päästä ja mä kyllä kerron mikä nokka tuo on, jos mä saan tietoa näin keksittynä mikä tuo on. Ja pitää ne välyshommat kahtua, mutta joo, kerrotaanpa siitä vähän myöhemmin lisää. No joo, ei se. Nokan päässä oli jotakin tekstiä, mutta ei niistä tai mikään olla. Tekstiä mikä liittyy siihen tuotteeseen. Tuossa oli välykset. Eli ykkösen nyt tulee varmasti lisää puristuksia, kun nostaa vähän välystä sieltä imuuseen. Kakkosessa taas oli iso välys, mutta sitten oli myös keinosa kulumaa. Niin se varmaan osittain vaikuttaa siihen vähän heikkoon puristukseen. Vaihdetaan tuohon kakkosen keinu ja säädetään välykset vaikka 25 joka venahan ja koppakin ja ei muuta kuin vetoja. Mut joo. En mä tiedä. Tälle videolle varmaan tämä enempää. Seuraavalla videolla taas paljastuu yksi hankintamatka. Ja varmaan pyöräytetään tää Anglia penkissä myös seuraavalla videolla. Sikäli mikäli pakkasherra on suotuisa, että päästään pakkasissa vähän pienempiin lukemiin, niin vihtii pöräyttää. Mutta ei siinä. Vuosi aloitettu, ei mulla kuitenkaan täällä ihan laakereilla levätty. Joulukuu meni koko kuukausi työreissussa, niin siitä johtuen ei ole päässyt tallissa toimii. Mutta joo, kokeillaan nyt ruveta tekee, että ollaan keväällä valmiina. Tietenkin talvellakin pitää vähän olla valmiina, jos talvella ajaa, mutta joo, ei siitä se enempää. Ei muuta kuin seuraavaa jaksoa oottelee ja tästä jaksosta moro!